Israel on jälleen kerran iskenyt Iraniin. Vuosikymmenten ajan Israel on jatkuvasti riidellyt Iranin kanssa, mikä ilmenee säännöllisesti sotatoimina. Pieni Israel uskaltaa haastaa Iranin ja sitä ympäröivät arabit vain yhdestä syystä. Yhdysvallat tukee juutalaisvaltiota kaikin tavoin. Ennen vaaleja Donald Trump toisti monta kertaa, että hän on sotaa vastaan. Olen sotaa vastaan, se on kamalaa, se on hirveä, sanoi Donald Trump. Mutta nyt itse Trump esittää Iranille uhkavaatimuksen ja uhkaa sotilaallisilla iskuilla sekä ehdottaa jonkinlaista sopimusta. Saatatte sanoa, että syy on ilmeinen, kyse on Iranin ydinohjelmasta, sillä maa pyrkii sinnikkäästi valmistamaan atomipommia. Trump yrittää suostutella iranilaisia luopumaan ydinaseen valmistamisesta poistaakseen mahdollisen uhan. Entä jos itsenäiset iranilaiset alkavat yhtäkkiä ampua Amerikkaa tai Israelia ydinraketeillaan? Onpa pelottavaa, mutta tämä on valhetta ja näytelmää yleisölle. Iranilla ei ole ydinaseita. Iranin atomipommi on myytti, keksitty satu. Vaikka Iran onnistuisikin valmistamaan ydinaseen, se ei pystyisi keräämään niin paljon taistelukärkiä, että voisi vakavasti uhata Yhdysvaltoja. Se ei yksinkertaisesti ole mahdollista. Iran ei muodosta minkäänlaista sotilaallista uhkaa Yhdysvalloille, ei nyt eikä tulevaisuudessa. Sitten mikään ei ole selvää. Ja jos Iranilla ei ole ydinaseita, niin miksi Amerikka on huolissaan? Miksi Trump uhkaa iskeä Iraniin? Kyse on siitä, että nykyään valtiot tai toisin sanoen maailman talousalueet taistelevat selviytymisestään kriisissä. Missä kriisissä? Ettekö te muka huomaa kriisiä? Ihmiskunta on elänyt jo 10 vuotta energiakriisissä. Tästä johtuvat yritykset saada puuttuvaa energiaa tehottomilla ja epävakailla tavoilla, aurinkopaneeleilla ja tuulivoimaloilla. Maailmantaloudessa on myös ylituotantokriisi ja samanaikaisesti rahoituskuplien ylikuormituskriisi. Yhdysvaltain dollari on globaali valuutta ja dollarikupla on paisutettu käsittämättömiin mittasuhteisiin. Kiina keskittää tuotantoa itselleen ja kasvattaa omaa vaikutusvaltaansa maailmassa. Kiina muuttuu yhä todella merkittävämmäksi, mikä uhkaa Yhdysvaltojen johtavaa asemaa. Kuten näette, Amerikalla on runsaasti syitä huoleen. Hetkinen, sanotte te, kaikki edellä mainittu on Yhdysvaltojen ongelmia. Mitä tekemistä Iranilla on tämän kanssa? No, miten niin ei olisi? Iran pumppaa maasta 4–5% maailman öljyntuotannosta. Iran kuuluu aina öljyntuottajien kärkikymmenikköön. Iran tuottaa maaperästään 6–7% maailman kaasun tuotannosta. Iran kuuluu maailman 3 suurimman kaasuntuottajan joukkoon. Iran on yksi energianlähteistä sekä Euroopalle että Kiinalle. Energia on elämän ja tuotannon perusta. Öljy on polttoainetta liikenteelle. Mitkään sähköiset laitteet eivät koskaan voi korvata öljyä. Kun hiilivetyjen virta vähenee, kaikki prosessit hidastuvat, tuotanto pienenee ja talouden liikevaihto laskee. Tätä Trump tarvitsee. Yhdysvallat haluaa vähentää öljyn ja kaasun virtausta Iranista Eurooppaan ja Kiinaan. Trump iskee Euroopan ja Kiinan kaikkein haavoittuvimpaan kohtaan. Se on riippuvuus jatkuvasta öljyn ja kaasun saannista. Yksinkertaisin tapa on katkaista energiavarojen toimitukset. Euroopan ja Kiinan talous ja tuotanto supistuvat ja siirtyvät osittain Yhdysvaltoihin. Vahvaksi tullakseen ei ole välttämätöntä kasvattaa omaa voimaa. Toinen strateginen vaihtoehto on heikentää kilpailijoita. Juuri näin Trump tekee, kun hän iskee Irania tottelevaisen Israelin käsien kautta. Ja Donald Trump ei valehtele. Hän todella pelastaa Yhdysvallat kilpailuselviytymisestä globaalissa kriisissä.
Trump valehtelee vain Iranin pelottavasta ydinaseesta, mutta Yhdysvaltojen viranomaiset joutuvat keksimään tarinoita oikeuttaakseen sekaantumisensa muiden asioihin. Kuvitelkaa, jos Yhdysvaltain presidentti ilmoittaisi, että kulutustason säilyttämiseksi Yhdysvalloissa täytyy heikentää kilpailijoita, eli Eurooppaa ja Kiinaa, ja tätä varten on vähennettävä Iranista niille suuntautuvaa öljyn ja kaasun virtaa. Siksi Israel pommittaa kuuliaisesti Irania ja Yhdysvallat uhkaa uusilla iskuilla. Ja silloin näyttää siltä, että ilkeät amerikkalaiset vahingoittavat muita oman hyvinvointinsa vuoksi. Se ei näytä hyvältä, se ei ole oikein, eikä kaikki Yhdysvaltojen kansalaiset tue tällaista strategiaa. Kaikki kuitenkin haluavat olla hyviä, ajattelevat olevansa hyviä ja elävänsä hyvässä maassa, jossa on oikeat ajatukset. Siksi keksittiinkin satu Iranin ydinuhasta. Amerikkalaiset heikentävät tai jopa tuhoavat minkä tahansa valtion ilman katumusta. Tämä on taistelua selviytymisestä kriisin aikana. Täällä ei ole ystävyyttä eikä myötätuntoa. Vahvin selviää. Nyt tiedätte todellisen syyn, miksi Yhdysvallat painostaa Irania ja uhkaa sitä. Ehdotan, että niiden valtioiden kansalaiset, jotka myyvät öljyä, kaasua ja hiiltä Eurooppaan ja Kiinaan, miettivät vakavasti tulevaisuuttaan. Terveisiä venäläisestä metsästä.